Mukavaa, Minna, että olet päässyt mukaan tähän meidän Töissä verkossa -videosarjaan ja saat täällä kertomassa vähän pelimiitistä, mutta aloitetaan sillä, kerro ihan vähän lyhyesti itsestäsi ja mikä pelimiitti on. No kiitos ensinnäkin omastakin puolesta, että päästiin pelimiitti tähän mukaan ja lyhyesti itsestäni, niin olen siis Minna Koirikivi, koulutukseltani olen yhteisöpedagogi ja olen tällä hetkellä niin tämmöinen niin kuin sekalainen elämäntilanne on, että tavallaan yrityksen kautta teen hommia, mutta sitten tämä pelimiitti on semmoinen, mitä mä niin kuin vapaaehtoisena koordinoin tuon Ylivieskan 4H-yhdistyksen alla. Ja minun lisäkseni sinne sitten on 7 muuta ohjaajaa, joilla on sitten erilaisia vastuita ja meikäläisen vastuulla on sitten se yleiskoordinointi, että sitten myös viestintä. Mutta sitten mitä pelimiitistä näin lyhyesti tiivisti selittäisin, niin pelimiitti on siis tällaista etänä järjestettävää pelitoimintaa. Ja toki niin kuin meillä on myös ollut kehittynyt rinnalle sellaisia kasvokkain tapahtuvia toimintoja, mutta aina se perustoiminta on ollut meillä sitä etänä tapahtuvaa. Et me käytetään niin kuin pääasiassa Discordia apuna ja sitten myös erilaisia pelipalveluita, mitä nyt on Steam ynnä muut. Mutta käytännössä meidän perustoiminta on siis sitä, että me Discordin kautta niin nyt koronaviruksen myötä niin joka tiistai niin kokoonnutaan pelailemaan eri pelejä. Yleensä meillä sijoittuu se yhden pelikokoontumisen kesto niin kello 18-21, jonka aikana sitten nuoret toki saa niin sitten lähteä vaikka käymään suihkussa, saunassa tai iltapalaa syömään, että me ei niin velvoiteta, eikä ole mitenkään järkevääkään velvoittaa, että koko sen 3 tuntia istuu paikalla. Niin. Mutta ne pelit on sitten valittu ennakkoon tämmöisellä niin kutsutulla peliäänestyksellä, että mihin nuoret on saanut sitten äänestää niitä pelejä, mitä halutaan pelata, ja niistä sitten vähän valitaan, että mitä pelejä sitten kullakin pelimitti kerralla pelaillaan. Mutta se on niin kuin tavallaan sitä perustoimintaa meillä näin tiivisti selitettynä. Toki sitten meillä on muitakin etätoimintoja, on niin kuin esimerkiksi Rope-klubi, tämmöinen toiminta, joka on niin kuin pöytäroolipelaamista etänä myös niin kuin Discordissa. Mutta sitten niin kuin käytännössä me ollaan tehty erilaisia puhekanavia, että se yleinen puhekanavan lisäksi meillä on niin kuin aina pelikohtaisiakin puhekanavia, että aina esimerkiksi semmoisen yhden pelimiitti-illan aikana niin voidaan vähän sitten jakautua pelienkin mukaan niin eri puhekanaville. Esimerkiksi että Minecraftia pelaavat tyypit, niin menee Minecraft-puhekanavalle ja siellä on myös ohjaaja mukana sitten pelailemassa ja näin edespäin. Ja toki meillä on sitten niin kuin tullut sinne mukaan niin kuin tekstikanavia, että on esimerkiksi yhdellä tekstikanavalla kerrottu toiminnan säännöt, ja on sitten semmoinen yleinen tekstikanava, missä voi rupatella niitä näitä sinne samalla. Ja sitten myös on tämmöinen pelikulttuuri-tekstikanava, missä voi itse kukin jakaa sitten kaikkia peliaiheisia juttuja ja uutisia ynnä muuta. Ja toi kuulosti mun mielestä mielenkiintoiselta myös toi pöytäroolipelaaminen, mitä olette harrastanut, niin millaista toimintaa se oikein on? Se on ollut tosiaan niin kuin tämän niin kuin toimintakauden kokeiluna meillä, tämä on haluttu lähteä testaamaan. Tuossa viime syksynä se laitettiin käyntiin, että innostaisiko se nuoria vai ei, mutta käytännössä se on siis mennyt sille, että meillä niin kuin on nyt vielä ainakin ohjaajat tehnyt niitä tarinoita, pöytäroolipelejä eri niin kuin näihin maailmoihin liittyen. Esimerkiksi Dungeons and Dragons on yksi tällainen aika klassinen esimerkki sieltä maailmasta. Ja että sitten on voinut ilmoittautua siihen ohjaajan luomaan peliin mukaan pelaamaan. Ohjaaja on voinut antaa vähän jeesiä sitten, että siihen hahmon luontiin esimerkiksi. Ja sitten kun on itse asiassa Rope-klubin tapaaminen, niin mennään Rope-klubin puhekanavalle. Ja siinä niin kuin sitten sitä samaa tapaa kuin normaalia pöytäroolipeliä, eli ohjaaja, joka on sen tarinan luonut, pelinjohtaja, niin kertoo sitä tarinaa ja hahmot sitten pystyy tekemään mitä tekevätkään sitten. Ja noppien heittely meillä tässä kohti on toteutettu sitten semmoisella Discord-botin avulla. Että ei tarvitse nuoren ostaa omia noppia, vaan voi sillä virtuaalisella nopalla sitten katsoa, että onnistuuko siinä omassa toiminnassaan vai feilaako ihan totaalisesti. Minkä pituisia tuollaiset pelisessiot yleensä teillä on ollut? No me ollaan pyritty semmoisiin one-shot-peleihin, eli siis semmoisen, että se on niin kuin sen yhden semmoisen peli-illan keston, että maksimissaan sen 3 tuntia. Mutta toki sitten, että jotkut pelit on saattanut venähtää, että sitten sitä on jatkettu toisena iltana myöhemmin niin kuin sitten lisää. Että, mutta yleensä on ollut silleen maksimissaan 2 kerran kestoisia. Onko teille tullut lisää nuoria nyt tämän
tämän myötä, kun nuorisotilat ja fyysiset paikat on suljettu ja väki verkosta etsii toimintaa, niin näkyykö se teidän toiminnassa? Kyllä se näkyy joo, että nytkin tässä vastikään niin aika monta uutta ilmoittautunut tuli meillä mukaan toimintaan ja sai laitella sitten koteihin ihan konkreettisia infokirjeitä sitten vanhemmille, että hei, tämmöiseen toimintaan on teillä nuorenne tullut mukaan. Ja toki sitten, että mekin ollaan nyt tämän koronaviruksen myötä niin lisätty meidän toimintaa, että meillähän se on tietysti nyt tämä on ollut sikäli helppoa lisätä, koska me ollaan tehty jo silleen suhteellisen pitkään tämä etätoiminta tuosta 2017 vuodesta lähtien, että se on vaan niin kuin meillä käytännössä tarkoittanut sitä, että lisätään pelimiitteitä, niitä on joka viikko ja kehitellään vähän muuta toimintaa rinnalle. Nyt meillä esimerkiksi on tulossa tämmöinen pelimiitti online-tapahtuma, kun meillä kävi valitettavasti sillä tavalla, että jouduttiin nyt tämän koronaviruksen takia niin perumaan pelimiittilan lanit, jotka on vetänyt meillä porukkaa tosi kivasti, niin vähän ajateltiin, että jotakin siihen sen tilalle voitaisiin kehitellä, niin syntyi tämä pelimiitti online-tapahtumaan idea. Miten meinaatte käytännössä järjestää pelimiitti onlinein? No käytännössä sekin on yllättäen Discordin kautta, että siihenkin niin kuin ilmoittaudutaan tapahtumaan mukaan niin kuin ihan normilaneihinkin meillä on ilmoittauduttu erikseen. Ja siinä se ohjelma on hyvin samankaltaista mitä ihan normilaneissakin, että turnauksia ja turnauksista tehdään striimejä joko niin kuin Twitch-kanavalle tehdään osa ja luultavasti osa tullaan striimaamaan sitten siellä Discordin GoLive-toiminnan avulla. Ja sitten on, meillä vähän muutakin toimintaa on suunnitteilla, että niissä sitten me tullaan päivittämään tietoa tuonne Pelimiitin blogiin. Ja sitten erikseen ne on vielä vähän hakee muotoaan, että miten teknisesti vielä onnistuu kaikki jutut, mitä ollaan mietitty. Mutta muun muassa ollaan mietitty vaikka, että miten lautapelaamista, että saisiko sitä onnistumaan etänä. Siihenkin on erilaisia sovelluksia olemassa, joo, kuten Tabletopia ja Board Game Arena. Mutta millaista palautetta, tai oletteko saanut nuorilta palautetta toiminnasta? Ollaan me saatu jo suullista palautetta, että sitten me ollaan myös niin kuin pyritty keräämään dataa ihan, että kyselyillä, että yleensä aina toimintakauden päätteeksi ollaan jätty kyselyä, että mitä on mieltä toiminnasta ja minkälaista sen on kokenut ja näin edespäin, niin semmoinen, mitä nyt niiden kyselyiden perusteella on voitu päätellä, niin se yhteisöllisyyden kokemus on ollut erittäin vahva. Sekä niin kuin niille, jotka on aktiivisesti ollut toiminnassa mukana, että sitten myös niille, jotka on passiivisesti ollut mukana. Että koetaan, että kuulutaan semmoiseen yhteisöön, missä voi jakaa sitä omaa kiinnostuksen kohdettaan muiden kanssa ja voi löytää sitä peliseuraa. Ja toki niin kuin tiedän, että myös meilläkin toiminnassa on ollut semmoisiakin nuoria, että, jotka on saanut sitten näiltä eri paikkakunnilta uusia kavereita. Meillähän sitä toiminta-alue on 8 paikkakunnan laajuinen, niin se on myös semmoinen, mikä omaa sydäntäni lämmittää kovasti, että voi tavallaan saada niin kuin laajentaa sitä omaa piiriä ja nähdä, että hei, tässä niin kuin lähialueella muillakin paikkakunnilla on tyyppejä, jotka harrastaa pelaamista niin kuin minäkin. Meillä alkaa kohta aika käymään pikkusen vähin, mutta tuleeko sinulle vielä mieleen jotain, mitä haluaisit sanoa pelimiitistä tai teidän toiminnasta tai ylipäätänsä koko tästä tilanteesta, että nyt moni on toimintoja verkkoon siirtää. No paljonhan sitä varmasti olisi sanottava, mutta jos jotakin nyt tähän muutama valikoisasia, niin ainakin nyt ensinnäkin mitä tulee tähän koronavirukseen liittyen ja siihen omaan digitaalisen nuorisotyön kehittämiseen liittyen, niin mä ihan kannustan siihen, että lähtee vaan niin kuin ennakkoluulottomasti kokeilemaan, menemään pikkasen sille epämukavuusalueelle ja katsomaan, että minkä sellaista tämä onkaan. Että aina ei niin kuin tarvitse onnistua kaikkien toimintojen, koska se itse asiassa joku epäonnistuminen, niin se itse asiassa jo opettaa paljon. Että niin kuin jos Jarkko Martikaista tätä muusikkoa haluaisi siteerata, niin kyllä virheet on tehtävä itse. Kyllä. Mutta sitten mitä niin kuin muuten vaikka pelimiitistä haluaisin vielä tähän loppuun sanoa, niin se on kyllä mulle itselleni ollut tosi opettava kokemus ja just hyvä esimerkki siitä, että kaikki ei tarvitse osata itse. Että meikäläinen aikoinaan, kun aloitti pelimiittiä, niin mä en ollut vielä ikinä ollut pelannut CSGOta esimerkiksi. Tai jotakin Fortnitea tai ylipäätään mitä pelejä, mitä vaikka nuoret yleisesti ottaen pelaa. Niin sitten, että nuoret on kyllä hirveän innokkaina ja aktiivisina opettamassa niitä asioita. Että siinäkin vaan rohkeasti kannattaa luottaa nuorten osaamiseen ja antaa nuorille mahdollisuuksia siihen vaikuttaa ja osallistua itse toiminnan tekemiseenkin. Kyllä, tehdään siitä nuorten näköistä. Niin, nimenomaan. Hei, kiitos Minna sun ajasta, että pääsit vieraaksi tähän meidän videosarjaan ja oikein hyvää kevään jatkoa.
Joo, kiitos, samoin.